Keitin kahvia. Maitoa ja sokeria ei oo, mutta eihän mitään neitejä oo. Repus on näkkäri, jos on nälkä. Mulla taisi eilen vähän käämit palaa. Sori siitä. Jaa. No, ei muuta kuin ampumaan. Toista katsoo telkkaria ja toista lukee kirjaa. Tää on mun tapa liputtaa hermoja. Ei sen kummempaa. Tän kaunettarin avulla on moni elukka päätynyt pataan. Sä et tarvitse oikein välittää näistä. En mä oikeastaan. Kato miten pehmeästi tää liikkuu. Tässä on insinöörin työ huipussa. Ootko koskaan ampunut? Vesipyssyllä. Jaa. Sittenhän mun täytyy opettaa sun. Säköhän noit paukuttaa. Ne jäi varmaan mökille. Mä käyn hakemassa. Lasse. Nää pitäis varmaan putsaa. Mun piti varmistaa, että sä et tee musta selvää yön aikaa. Sä et taidakaan olla ihan tyhmä kaveri. Sovinto. Ei osuisi. Mun bemari. Se on Paula. Moi Paula. Mikä siellä on tilanne? Ihan hyvä oikeastaan. Lasse opettaa mua ampumaan. Ai. Koska te tuutte sieltä? Ei voi tietää vielä. Mä haluan puhua Lassen kanssa. Paula haluu puhua sulle. Ei käy. Sano sille nyt pari sanaa. Mä en halua puhua kenenkään kanssa, onko selvää? Älä nyt on lapsellinen. Lasse kiltti. Kuuntelisit edes. Lasse. Ota nyt tää puhelin. Perhana. Se kumma ei saa olla metsässä rauhassa. Pitää kun... Halo! Halo! Jaha, suoraan pukkaa.